Lapin syysiltoihin. Sinol 100 ja bileesi on täydelliset. Ainakin sellaiset bileet, missä mennään Tenojoen rantaa spriikeittimellä keittelemään kahvia, niin on hyvä olla tätä sinolia. Reilusti morjesti mulle, vittu tunnistikohan se mut. Ei jumalauta, jos täälläkin mut tunnetaan, niin kummat vaikuttaa. Nyt laitetaan tänne sinolpurkki. Minneköhän mä sen laittaisin silleen, että... Oli se varmaan mun. Tällaista perkele käy, kun... Mä olisin kyllä huomannut sen, mutta mä olisin varmaan taas ihmetellyt, että mitä helvettiä. Ei kun tässä nyt ollaan matka. Joo, kiitos paljon. Siinä meinas mennä muuten mun kuvat, jos ne olisi jäänyt. Mä olisin ihmetellyt viimeistään tuolla leirintalueella, että mihinkä mun 200 kuvaa katos. Kiitos paljon. Näin saatanan hajamielinen mä perkele olen. Kun jäin juttelemaan ton kassaneidin kaa tossa, niin just tästä, kun tästä ei saa enää kuin kortilla. 5 vuotta sitten sai vielä. Mihinköhän mä laittaisin ton sinolipurkin? Mä en vittis jättää sitä mitenkään silleen näköiselle, että niin on tuollakin vielä yksi kamera. Otetaas toi, ton mä heitän tänään naamioon. Tekis mieli lähteä kyllä siellä numarkanis käymään, mutta ehkä mä kerkeen huomenna siellä käymään sitten kuitenkin vasta. Nyt mä joudun lähteä sinne Uulan säästöön tankkaamaan, kun se on tän kylän ainuu paikka. Ainuu paikka, mistä oikeesti saa suoraa sen määrän, mitä haluaa. Eli tähän videoon voitte ruveta veikkailemaan sitä, että kuinka paljon sinne nyt menee ainetta. Mä oon tankannut viimeksi tuolla Inarissa, kunhan mä tankkasin. Ja eiku Ivalossa. Eiku vittu, missä mä tankkasin, saatana. Niin, Rovaniemel tankki täyteen, Ivalos tankki täyteen, ja Ivalossa oli kyllä jonkun verran sellaista ajoa, että eestaas ehkä parikymmentä kilometriä tuli siinä kulmissa pyörittyä ilman vaunua, että siinä on vähän ylimääräistä. Mutta nyt on mahdollisuus ruveta arpomaan, että paljon tonne menee tankkia kamaa. Tätä halpaa 166, mitä vittu, 166 hintaista polttoainetta. Nyt on mahdollisuus arpoa, Uulan säästöstä mennään se tankkaamaan. Eli on ajettu Ivalosta Utsjoelle. Kyllä. Paljon menee tankki. Nyt tähän videoon voitte arpoa sitä ja jossain, no sanotaan se vaikka tässä, jos joku arvaa nyt sen oikein lähelle, niin kerrotaan se sitten tässä jonkun päivän sisään. Paljonko menee tankkiin? Tää on kysymys. Paljon menee tankkiin? Ivalo-Utsjoki liikkuvan studion kanssa. Nyt se ei ole peräs niin kuin näette. Paljon menee tankki edullista dieseliä? Vain 1,66 Uulan säästöstä.